Having a lovely dream about living in a watermelon. But it's beautiful outside. Oh, gee, is it? Is it really, Moomin? Yes, it's all fresh. The flowers are out and the sun is shining. Oh, Hedge. Oh. Lähtö. Mitä? Isä! No. Täällä sinun vaitos istuu baarissa viinaa litkimässä. No, ihan pakko. No, nyt sä selität, mitä tämä tarkoittaa. No, siinä karkkipussissa oli 5 karkkia ja jätkät alkoi väittää, kuulkaa, että siinä on 10 tai 100 tai 1000 biljoonaa karkkia. Sitten mä jäin väittelyssä niinku häviölle, niin minun iski kamala stressi. Mikä? No stressi, se sama mikä sinunkin aina iskee, kun se äitin kanssa jättää väittelyssä siis niinku häviölle. Ja sit sä sanot aina, että pitääpä ottaa pikkusen stressilääkettä, että se helpottaa ja auttaa. Ja samasta pullosta minäkin siellä. Hedge. Kas toi on? Toi on nimenomaan se panomies. Ai toi on se panomies? Panee. No menee vai? Menee. Ja panee. Panee. Keskellä päivää. Voi meni. Hedge. What the fuck? Hedge. Sausages, can you see my lovely sausages? He's got a lot of different types. Little ones and longer ones, they look like little meaty pipes. Hedge. Katsokaapa tätä availlaan ilmettä ja sanokaa, kuka kattuu ja mitään. Hedge. Call it what you wanna call it, I'm a fucking alcoholic. Bring it if you really want it, ain't gotta put no extras on it. Hedge. Tervetuloa jälleen Sporttivartin seuraan. Me olemme tänään varsinaissuomalaisessa Pottersfjordin kunnassa ja nimenomaisesti Kreivi Brad Sjöblomin rahoittamassa ampumaurheilukeskuksessa, jossa urheiluvalmentaja Raimo Vormisto ja suojattinsa Timo Silakka valmistautuvat tulevaan kauteen. Raimo Vormisto, mikä on ampujan tärkein ominaisuus? No kyllä se on ehdottomasti siis syvä rauhallisuus. Mä oon nyt rauhoituttu tommonen puoli vuotta, eli Silakka on vetänyt diapamia semmosen 8 kuukautta, eikä sitä tietenkään kisoissa saa vetää, sehän näkyy virtsassa saman tien. Mitkä ovat tärkeimmät kilpailulliset tavoitteenne? No perkulle, me oltiin tuossa piirikunnallisessa, niin toi Silakka, niin se pamautti ilmakolasta tuomaria polveen, me tiskattiin heti, niin me sitten siirryttiin vähän tämmöiseen järempään kalustoon, me ostettiin 4-5, niin mä luulen, kun tällä täräyttää, niin se on toi porsas nimittäin nurri ja päivä paistaa tuota paneelista, se on aivan varma. Mitkä ovat Timon omat tuntemukset? Hedge. 보리보리 잡아잡아 코코로치 보리보리 잡아잡아 코코로치 Hedge. Kato, seksi on semmonen lehti, missä on kuvia niin köyhistä naisista, että niille ei ole fyrkkaa ostaa vaatteita. Niin, ne joutuu olemaan ulkona alasti, vaikka olisi kuinka kauhea pakkanen. Niin, ja luuleeks, että joku on niin hullu, että se panis hillon kuvalehden päälle, helmö? Hedge. I'm sorry. Sorry for what? For trying to steal your car. Let me tell you something, boy. You step on this property again, you're done. Hedge. Well, I think you're an overeducated 27-year-old virgin who likes to hold the hands of old ladies who are superstitious and promises them eternity. Hedge. Haistakaa paska koko valtiovalta, ette osaa muuta kuin verottaa. Muutenkin touhu tuntuu holtittomalta, kaikki pitäis kerralla erottaa.
Oh god, head ya. Oh. Oh god, head ya. Oh. Ne tulee kadulla vastaan, niin sydän pysähtyy, äijät äimistyy ja kaikki katsomaan kääntyy. Kuinka rytmit käästi ne liikkuvat, sitä ei riitä kertomaan kuvat, sillä ne painovoimaa liikkeellään uhmaa. Mielen tulee tehdä kaikkea tuhmaa, kysyisinkö saanko pidellä niitä hetken aikaa? Kiitos, oho, kyllä näissä on aikaa. Oh god, head ya. Oh. Lama